Meillä on Anni Hautala ja hei. Anni on iloksemme tullut tänne vieraaksi. Lupas kertoa vähän, että mikä on sun lempileffa? No kun niitä on niin monta, mutta mä oon ollut aina semmonen niin kuin jotenkin yhteen leffaan fiksoitunut, että kun mä olin pieni, niin mun lempileffa oli toi, ei prinssille morsian, joka oli kyllä hauska, mutta toi Father of the Bride, missä oli Steve Martin, se oli musta niin kuin mä oon niin ihana kaikin puolin. Sitten on ollut Pretty Woman, oli niin ihana kaikin puolin, kun mä olin vähän teiniimpi, ja sitten seuraavaksi taisi tulla sit joskus semmonen, niin kuin, että mut aina jotenkin yllättää niin kovin, vaikka mulla on Rouge, niin mä olin siitä niin vaikuttunut, menin siitä ihan silleen, ah! Ja sitten ei taas pitkään aikaa tullut mitään sellaista leffaa. Ja tota noin, nyt sitten sit oli se yksi leffa, mikä taas teki suuren vaikutuksen, joka on se semmoinen... Vitsi, mikä sen leffan nimi on? Se semmoinen, pidetään semmoista merihirviötä sellaisessa akvaariossa tankissa tavallaan. Ja sitten sellainen mykkänainen rakastuu siihen. Te tiedätte kyllä, se on hyvä. Oliko tämä hyvä? Ja Great Gatsby on hyvä.